Happy birthday! Hyvää syntymäpäivää. Herätys. Syömään hyvää antaa. Tulen antamaan naapallasi. Mitä happy? Happy birthday. Hyvää syntymäpäivää. Ota hetki. Kantiotsikot tästä. Mun synttärit 29. päivä joulukuuta. Jee, huhuu. Mä menen sekas. Mä oon verran sekas. Siis kesäkuuta. Miksi mä oon perheen? Okei. Mä saan pois sen. Mä saan lahjan. Jee, ja synttärit. Muistatko kukaan mun synttärit? Au. Maailman pölä. Otetaan varmaan hänen lemppareita. Ja tietysti juusto. Noin, ja tämän mukaan. Otetaan nämä. Ottakaa puhe. Laitan ne johonkin, jos mä voin katsoa. Tässä on tämmönen iso juttu. Mihin mä voin laittaa nää? Näin. No, niis. Koko ajan. Happy birthday sulle. Vaan tossa. Säästä kunnon aamiainen. Minä menen laittamaan. Tai no, jotkut hyvät vaatteet. Kutsut on laitettu jo. Ja pian hienot vaatteet. Laitan kakun sillä välin. Ehkä niinku maailman parhaat synttärit ikinä. Wow, mitkä annokset. Ei tietäkään, Te on lempäreitä, mitä koskaan oikeastaan. Kiitoksia. Juustoja. Mä otan juuston. Mä tykkään tästä juustosta niin sympatisti. Hei, tällaista. Ihanaa. Antais ne vaatteet? Joo. Mihin mä saan sen lahjan pian? Jätä vain se sinne se. Mistä mä leivon näitä sisään? Okei. No näin. Mitäköhän mä pukisin? Tässä on tämä liila vai tämä? Synttäreille mä voisin ottaa ehkäpä tämän ja tämän. Ota nämä. Puetaan. Katsotaan pysyykö ne mulla. Kaikkein teidän pysyy. Ihkut vaatteet laitettu. Mistä nyt ihan alkoi? Kysy niskalta. Iskä. Olen kesken niin paljon leipomiseen. Tämä on hieno. Joo, niin on. Semmoista. Hei! Teikö lisätaikinaa? Hei, iskä, onko tää hyvä asu? Mamma. Mitä? Mitä sä just sanoit? Se on ruma.
Selvä. Niistä tulee pinkit. Tai jotain pinkkiä. Tai jotain. He. Jos ei se käy, niin eipä sitten. Ei sit käy. Laitan nämä takaisin. Katsotaan miten. Mitenköhän tää oli tässä? Mä tippuu tästä. Noin. Laitan tän. Jos se käy jotain. Noin. On tän pois. Muutan tosta. Toi. Ja muutan tän pois. Muutan. Tossa toi. Laitan sitten nämä. Näin. Tästä on se hyvä. No, ihan sama. Se on teille liilataan. Miten tää? Tässä on tää. Onko se? Siinä voidaan laittaa tää kakku. Valmista tuli. Sitten tästä vaan kerran. No, mitä nyt teet? Annanko teille lahjan? Joo, annan tietysti. Miksipä en antaisi minun pikkusankarilleni lahjaa. Haen sen tuossa. Jos tykkää tästä. Tässä on aika paljon kaikkea. Aika kallista kamaa. Tossa, siinä on kaikki mitä oot toivonut aina. Paitsi yksi juttu, mitä sä oot ehkä pienään toivonut. Okei, mä avaan sitä kun ne syntyt on tuohon. Ihana. Tiedät mitä tulla pian. Minä kyllä sohvalle oottamaan jo. Se joka tapauksessa tulee sohvalle. Ja minä olen sitten täällä. Niin tästä alkaa tulla jo. Jee! Siis niinku, näistä tulee parhaat pippalat ikinä. Bileet. Tai synttärit. Mitkä nää nyt vielä onkaan? Synttärit. No ihan sama. Niin. Mähän suohin. Eikö saakin ihkulaukku? Joo, on se. Oppa hyvä. Kiitti. Mistä vaikka tää? Ihku. Moikka. Mä haen mun lahjan. Mä ostin sulle 2 jetskiä. Okei, kiitos. Mä istun tänne. Tähän näin. Au. Mä ehkä seison, mä tykkäsin sitä. Au. No niin hoittavaa. Moi. Tätä lahjaa ei voi tuoda niinku. Tässä kapeilla tuossa tänne ja rikkoa koko se jutska. Joten se on koulusta. Koulussa? Niin. Sä sait uuden upeamman lokeron. Ja mun viereistä vielä. Oikeasti? Joo. Mulla on kuitenkin siistimmin. Hei oikeasti. Lopettakaa. Hei iskä, toisitko sä mun sun kantamaan? Joo.
Au. Ups. Mä tykkään ihan sikana karkista. Ja tää on ihana. Tää on ihana. Pitää mennä. Kun sä lähet nyt heti? No kun mä menen hiplopiin. Moikka. Karkkina Milan. Nostan paljon karkkia. Moikka. Moikka. Sä sittenkin tulit. Joo, mä tulin. En mä mennytkään sinne Ruotsiin, kun se erotettiin sieltä töistä, niin mun äiti niin ei se mennytkään sinne. No ihanaa, että sä pääsit kuitenkin mun synttäreille ja jää tänne. Niin, tosi hyvä. Mitä? Ne 2 yhdet kiireeltiin. No siitä. Hei, mulla on jää. Kävin nopeasti siellä Ruotsissa, joten mä ostin sieltä Ruotsista yhden hienon värisen, ainutlaatuisen. Wow, ihanaa! Toi on niin upea. Kiitti. Joo, eipä kestä. Istu vaikka tänne. Onpa reilu poika. Se on kaveri, eiköhän se ole reilu. Joo. Ai niin, hei, pikkuisen mitä mennä pukeutua. Laittaa mun ihkut lasit. Kuulit lasit. No nyt mä laitoin nää. Mä ohdin ne laittaa. Ups. Ei synttärit. Mä ostin ne Kiinasta joskus pinnä. Mä ostin sieltä tämmösen kiva unilelun. Eikö se oo upee? Samoin paljon suostumista. Ole hyvä. Vähän vaikka. Mäkin tykkään siitä. Kaikki on saanut. Joo. Moikka. Mä ostin sieltä tosi nuottijutun. Tämä on semmonen nuottijuttu. Ihana. Hyvä. Nähdään ensi jaksossa.